Thank you.
20. Mamma, tu lo prendo? Tre Venezia. Mi favore, mamma mia. Che sì. Tu mi vuoi un glass? Thank you.
riittääkö se meille? Mitä? Puna, se toinen vene oli käynyt pari vene. Hyvä, että ei menty tuolla. Pohja näkyy muuten. On siellä monta lammasta tossa. Se on ehkä kudottu jo villasukkia. Tuut se kyytiin. Se on aika pikku, mikä on tuolla aitauksessa. Tämä on aika pikku. Joo. No nyt sä näet ne pallot. Katot vaan, ettei tuu, ettei näy kiviä vedessä. Thank you.